Omia aloitteita Antti. Lähde niillä käsillä lyömään ja sitten vähän potkua perään. Käytä etukättä, pumppaa sitä etukättä. Noin. Ja sitten siihen perään takaa suoraan tai potkua. Omia aloitteita nyt. Noin. Etusuoralla ja sitten perään jotain muuta, just noin. Etusuora, takasuora, potku vaikka. Tai etusuora, takasuora, yläkoukku. Kädet ylös, kädet ylös. Takakäsi ylös, takakäsi ylös. Elää työnnä päätä, elää työnnä päätä. Selkä suoraksi, selkä suoraksi. Jaksaa, jaksaa. Muutama sekunti. No, jatka, jatka. No, jatka, jatka. Kädet ylös, pää ylös.